Nyt on testissä hartwalijaffa, zombie Marja. Tää on varmaan jotain karpalun makusta. Hinta on ihan ok. Tässä aito maku, vain luontaisia aromeja. Avataan sitä sitten. Tuommoista punasta. Ja maistetaan sit. Vähän makeet semmoista karpalon makusta. On aika hyvää. Ja hinta on ihan hyvä. Maistaa suojelu. Muistuttaa itse asiassa vähän tota napapiirin jaffaa. Tämmöstä karpalojaffaa. Et annan tälle 4/5 zombien Marjalle.